Tero Nieminen, Veiterän valmennuksessa nyt varmaan muuttuu joitain asioita, mutta millaisia pelillisiä asioita haluat tuoda joukkueen käyttöön? No kyllä, lähinnä se, että niin kuin tuossa aikaisemmin olin maininnut, niin itse koen, että jääpallo on mennyt niin paljon siihen samaan suuntaan osittain, mitä jalkapallo. Eli joukkueet puolustaa, niin kuin koko joukkue puolustaa äärettömän tiiviinä ja syvältä, valutaan niin kuin omalle maalle hirmu paljon keskustassa, älyttömän vähän tilaa. Niin tavallaan miten minun mielestä pystytään niin kuin parhaiten horjuttamaan vastustajaa ja niin kuin iskemään niin heikkoihin kohti on se, että vastustajan hyökkäyksistä saadaan riistoja ja sitten lähdetään sen jälkeen kyllä eteenpäin niin paljon kuin on mahdollista vaan. Se vaatii sitten luisteluvoimaa ja sitten meillä pitää olla selkeät sapulunat siihen, että minne alueelle halutaan palloa ja jotta pystytään etenemään mahdollisimman hyvin. Toinen asia tietysti se, että keskusta on ahas ja siihen on ihan turha niin kuin lähteä väkisin survomaan, tilaa yleensä laidoilla ja silloin saattaa olla, että ajaudutaan väkisin siihen, että tulee kulmia, mutta se on aina niin kuin hyvä maalipaikka jääpallossa ja se on varmaan yksi semmoinen asia, mihin tullaan kyllä äärettömän paljon kiinnittää huomioon harjoittelussa, että erikoistilanteet ja sitten semmoinen niin kuin vastahyökkäyspelaaminen, että nämä on varmaan keskiössä aika paljon. Onko jotain erityistä? Kerroit ennen tuossa haastattelua, että nyt kun tämä koronakevät on hieman sotkenut joukkueen perusharjoittelurytmiä, jäät alkaa ja heinäkuun alusta toisella viikolla ja alatte nyt Antti Juuso Ropon kanssa miettimään näitä uusia kuvioita, niin tuoko tämä harjoittelukauden rytmitys nyt jotain uudenlaista ajatusta, kenties voimaharjoittelu, kestävyysharjoittelu tai näin? Ändin kanssa lyhyesti ollaan juteltu ja itse asiassa tänään tavataan lisää tuossa vielä jatkokannalta, mutta Andy on ammattitaitoinen kaveri ja hänellä on kokemusta niin kuin fysiikkapuolen osaaja ja totta kai täysluotto Andin tekemiseen tällä hetkellä. Ja nyt ruvetaan sitten miettimään sitä, että kun aloitetaan jäät, niin miten me yhdistetään nämä ominaisuuksien kehittämiset vielä tuossa niin kuin jääharjoittelun osalta ja miten rytmitetään jääharjoittelua. Ja itsellä ainakin on vahvasti se, että meidän pitää niin kuin myös jääharjoitteluun saa nopeusharjoittelua ihan lajiomasta niin kuin äärettömän paljon lisää, koska kaikki lajit maailmassa, pallopelit, menee koko ajan nopeampaan suuntaan ilman luistelun nopeutta ja puhdasta nopeusharjoittelua, niin uskon, että ei pysytä niin kuin lajin kelkassa siihen, mihin myös jääpallo on menossa. Eli tavallaan se semmoinen vanha klisee siitä jääpalloilijan pitkästä potkusta ja rauhallisesta niin kuin menosta, niin tämä murtuu? No siis se on varmaan sitä, että silloin kun meillä on pallohallinta ja ollaan niin kuin vastustaja organisoitunut puolustamaan, niin ei silloin välttämättä ole kiire. Mutta sitten taas se, että sitten kun meillä on niin kuin mahdollisuus iskeä ja mennä nopeasti eteenpäin, silloin pitää oikeasti jalan liikkua. No. Että niin kuin, totta kai, niin kuin on sanonut, niin paras tapa puolustaa on se, että pallo on meillä. Silloin vastustaja ei tee maalia. Ja silloin ei välttämättä tarvitse tietenkään aina mennä hirveällä vauhdilla, mutta sehän riippuu ihan myös vastustajasta, miten ylhäältä vastustaja niin lähtee karvaamaan ja kaikki tämmöiset asiat vaikuttaa siihen ottelukuvaan myös sit sen niin kuin peli-intensiteetin kautta. On ehkä nyt vielä tässä vaiheessa kautta ja heinäkuuta ei tarvitse mennä näihin taktisiin kuvioihin, niitä katsotaan aina vastustajakohtaisesti ja näin, mutta Veiterä pysyy edelleen luistelevana joukkueena ja se on tietyllä tavalla ase, jota muut pelkää. Ilman muuta, että ei ole muuta vaihtoehtoa. Jäyrän laji ja luistimin mennään ja luistelu on äärettömän tärkeässä roolissa. Ja niin kuin esimerkiksi Nikisovin aikaan, niin joukkue luisteli hirveän paljon ja uskon, että luistellaan tänä tulevana talvena niin ihan yhtä paljon. Ja sitten pitää olla kärsivällinen, että niinä vuosina myös niin ottelut ratkesi useasti niin aivan peliä niin kuin viimeisillä minuuteilla. Ja semmoinen niin kuin luotto siihen omaa tekemiseen ja usko ja semmoinen niin itseluottamus tulee myös siitä, että jätkät tietää, että ollaan kovassa kunnossa. Hyvä juttu, kiitos. Joo, kiitos.